Elikkäs, ei suuria höpinöitä, kun mä selitin tuossa alussa, mikä tämä on, tämä headphone challenge, mä laitan kulkeet, tai no mulla on yksi kuuloke korvassa, mikä mä laitan toiset nyt, niin ja muuta kuin let's begin. Lempitubettaja. Lakko. Lempiasia elämässä. Kuolema. Harrastatko jotain? No siis mun huono on niinku aika tilava ja kaikkea, että niin. Lempiruoka. Pöytä. Paras kesämuisto. Sinä. Paras kaveri. Mikä? Paras kaveri. En mä oo kuollut vielä. Mulla ei ole yhtään hajua vihdään kysymyksessä vittu viittaa. Ketä rakastat? Häh? Ketä rakastat? Ketä mä panin sinne? Mitä? Ketä rakastat? Turo. Lempieläin. Haloo? Mitä? Lempieläin. Koira. Paras elokuva. Toista vielä kerran. Paras elokuva. Mä aloitin YouTubettamisen siis, tai tän YouTube-kanavan. Mä aloitin 2021. Viime vuonna aloitin. Jos saisit päättää, mihin maahan matkustaisit, mihin menisit? Toista vielä kerran, anteeksi, mitä? Jos saisit päättää, mihin maahan matkustaisit, mihin menisit? Siis, jos mulla olisi auto, mikä merkki se olisi? Se olisi Ford Mustang. Jos löytäisit 100 euroa, mitä tekisit sillä ja mihin käyttäisit sitä? Siis, turpaan vetämiseen. Katseet, auttakaa mua. Mitä tekisit, jos sinulla olisi 1000 euroa? Mitä mä tekisin, jos mun mummo kuoli? Se on jo kuollut. That's sad. Paras koulumuisto. Ja niin, toista vielä. Tää on niin hyvä biisi, niin toista vielä. Paras koulumuisto. Paras koulumuisto. Siis, en mä tiedä. Varmaan se, kun Maija Turolla, tai Maija mun kaveri Turolla on joku perseltu kaikkea, niin lempipeli. Toi. Viimeksi kuvattu video, voi vittu. Oliko, taisi olla minä, ei ollut. Milloin kosit minua? Ja mitä? Milloin kosit minua? viime vuonna. Get the